Tämä on Kultteja, minä olin J.P. Koskinen, sinä olit Tiina Rannevaara. Ja meillä on vieraana Max Ek, morjesta. Max, sinä julkaisit viime vuonna, oliko esikoinen, oliko se viime vuonna? Joo, oli. 16 esikoinen ja nyt tänä syksynä toinen. Ja ensi syksynä kolmas. Sähän pääset suoraan menestykseen. Niin. Olet kerrannut kaikkia otsikoita. Okei, joo, loistavaa. Siis kieltämättä hyvin se meni, ettei voisi parempaa oikein lähtöä. Olla toivonut tähän hommaan, mutta ei tosi hyvä fiilis. Kyllä totta kai kun mä kirjoitin sitä 3 vuotta tai 2,5 vuotta sitä ensimmäistä, niin oli koko ajan siis tavoitteena ja hirveä tahtotila, että nyt niin kuin tehdään semmoinen, mitä porukka haluaa lukea, mistä kustantajat innostuu. Kiva silleen nähdä, että on niin kuin menty pitkälti just sinne päin. No, oliko kauhean toisen kirjan kauma, koska siitä aina... No oli se vähän, siis etukäteen se oli vähän semmoinen fiilis, että ei, että kai takki on tyhjä, kun se ensimmäisen jälkeen tuntui kaikki parhaat läpät ja ensimmäiseen, tai niin kuin, että nyt ei enää mitään sanottavaa, mutta aika hyvin se tuli ja sitten tuli musta kypsempi vielä jollain tapaa tuosta toisesta. Et ehkä mä enemmän huolissani tästä kolmannesta nyt, niin kuin aidosti rotsi tyhjä, mutta katsotaan, eikä se sieltä tuu. Täyttää päävälillä uusia asioita. Mm, se on just näin, mä voitin millä sen sitten täyttäisi, että pitää varmaan matkustella. Katsotaan. Ei laiteta Jari sillan päätä. Ei sillä ainakaan tarkoittaa. Tykkääksä oikeasti kirjoittaa? Tykkään tosi paljon. Koska kaikki kirjailijat ei tykkää. Mulle se on oikeastaan se vastenottaa niin, asiaa, vaikka sitä kuitenkin voin kuvitella, tekee. Voin kuvitella joo. Ja on siis semmosia hetkiä, kun ei huvita kirjoittaa. Ja sitten kun mulla on vähän semmoinen, että mulla on tietty, kun on deadlineit, niin kuin me sekin tiedätte, kaikki tiedetään tässä, että kun on tavallaan joku aikamäärä, mihin sun pitää niinku saada se tehtyä, niin sitten tavallaan on pakko kirjoittaa. Eli ei ole niinku vaihtoehtoja. Silloin välillä se on semmoista, että tehdään väkisin. Mutta ehkä niinku yleensä ottaen, niin kyllä mun mielestä kirjoittaminen on aika hauskaa. Ja mun mielestä mä jopa nautin sitä enemmän kuin lukemisesta välillä. Että jotenkin tuntuu ajallisesti, että varmaan tulee kirjoitettua enemmän kuin luettua. Kuitenkin, mä en tiedä, onko se edes outoa. Ehkä se on jopa normaali, jos sä kirjoitat kirjoja. Jos on kirja kirjoittaa, niin on pakko kirjoittaa enemmän kuin lukea. Mutta selvästi jää jotenkin, että mä luen ehkä niin kuin pari kirjaa kuussa suurin piirtein. Onko sulla jotain selkeitä esikuvia? On itse tosi monta. Tosi monta. Kyllä mä oon Nordic Noir, just Jens Lapidusta mä aikoinaan aloin lukemaan. Ja Stieg Larsson varmaan 10 vuotta sitten, se oli semmoinen, joka niinku herätti tähän tavallaan tämän, niinku tämmöisen tosi niinku tumman puhuvan dekkarin, thrillerin genreen, tämmöisen niinku pohjoismaisen. Ja sitten vielä Junesbu. Ja nämä on ehkä ne 3, mitä mä oon niinku todella, mistä mä oon todella innostunut. Ja sit mä oon ehkä löytänyt suomalaiset vasta sen jälkeen. Et mä oon aika vähän lukenut suomalaisia dekkareita niinku ennen. Nyt kun mä oon tutustunut niinku ihmisiin, niin musta on tosi kiva lukea kollegoiden dekkareita. Ja sitten se lista tavallaan on paljon pidempi kuin mitä ehtii lukea. Että se on sääli. Aika loppuu kesken niin tavallaan. Minkälainen esikoinen se lähti tosi hyvin lentoon, niin mitkä oli niinku se tunnelmat ennen sitä, juuri kun olit niin kustansopimusta tehnyt ja muuta, oliko niin kuin, minkälaiset odotukset tuli kustantamalla, oliko niillä jotain? Ai niin, heti kun oli sopimus tehty. Niin, oliko niillä joku, että tästä tulee kova juttu? Joo, oli. Siis se oli musta niinku, sanotaan, että tosi yllättävää. Et mä en tavallaan, kun ei, ennen kuin olen kirjoittanut yhtään kirjaa tai julkaissut, niin et sä niin tiedät tuosta bisneksestäkään tai tosta, niin kuin, miten toi toimii toi kustannusmaailma. Ja sitten kun mä sain sen sopimuksen, mä olin tosi innoissani tietysti. Mutta en mä sitä mittakaavaa tiedä, millä Tammi lähtee panostamaan siihen. Kyllähän tuohon niinku on Tammi lähtenyt niinku heittäytynyt kunnolla mukaan ja sanoi alusta asti, että näkee tässä potentiaalia. Ja mikä niinku, et, siis tosi makea juttu, että en mä ollut niinku aluksi uskoa sitä todeksi, vaikka siihen olikin pyritty. Ja aika äkkiä mä niinku tajusin, että en nyt se ainakaan tästä niinku näkyvyydestä tai panostuksesta kiinni. Et nyt sit saa katsoa peiliin, jos tää ei niinku uppo tai myy hyvin. Kerro jotenkin sun kirjoittamisesta, kuinka paljon sä pystyt kirjoittamaan päivässä tai joudut kirjoittamaan päivässä? Suunnitteletko sä kirjoit jotenkin kauhean huittain? En mä siis suunnittelen tosi niihkeästi. Mä kirjoitan oikeastaan. Se mitä mulla on, niin mulla on semmonen niinku Excel-taulukko vähän sen mukaan, että paljon mun pitäisi kirjoittaa päivässä. Ja mä liimoin sen seinällä ja ihan käsien vedän. Voi teitä! Just näin. Mä ajattelin, miten sulle edipäin, miten sä selviit ilman. Kyllä mä selviin sen mun päässäni suurin piirtein. Okei, että se tahti. Niin. Joo. No, mutta se on varmaan, mä uskon kanssa, että se on osittain se kokemus. En tiedä, ootko ikinä pitänyt mitään taulukkoa, mutta säkin oot, monta kirjaa sä oot kirjoittanut? 40. 30. Mitä on siitäkin taulukkoa? niin hirveä määrä siis kuitenkin. Siis, itse kun olen tehnyt vain 2, mä en tiedä mikä sulla on.
En halua tiedä. Mulla ei ole siitä taulukkoa. Okay. Mutta just tämä, niin että uskon, että kokemuksen kautta varmasti tulee semmoinen, että oppii itsekin itsestään kirjoittajana. Ja sitä dataa mulle ei tavallaan itsellään vielä ole. Mä oon kuitenkin tehnyt vasta 2 ja nyt sitten varmasti kun on tehnyt 30, niin ehkä sitten ei tarvitse enää niin Exceliin itse henkkoa. Mutta toi kirjavuodessa tahti, mitä ehkä pitää? No jos sanotaan, että niin ainakin tämä yksi vielä ensi syksynä, mutta en mä tiedä. Tämä on trilogia. Ja toki sama tarinahan voi jatkua samojen henkilöiden kanssa, mutta se ei välttämättä tarvitse olla heti vuosit siitä. Kyllä ehkä aina pieni pelikin. Mutta siis toi vuosi tai kirja vuodessa on tosi rankka, koska itse kirjoitin juuri 3 kirjaa 3 vuodessa. Joo, ja se on kyllä semmoinen, että kun on tullut yksi ulos, niin saman tien pitää ruveta. Ja sitten on semmoisia päiviä, että täytyy kirjoittaa tyyliin 30 juuri. Niin, se on tosi juuri. Tosi kuluttavaa, niin miten sä oot niinku painostanut itse siihen aikakeinoin? Ei se aina onnistu, että onhan sellaisia päiviä, kun ei vaan niinku pysty. Sitten on pakko kirjoittaa toisena päivänä. Tupla kyllä, mutta sitten on se hyvä, että sen mä oon oppinut, että jos on hyvä flow, että jos, on niinku, jos kulkee ja on hyvä fiilis, niin sitä kannattaa lopettaa. Koska joinain päivinä, jos sanotaan vaikka, että mä Eli Griffith sanoi äsken, että, vai oliko se Eli Griffith, joka sanoi, että se kirjoittaa 1000 sanaa päivässä. Mm. Mä en tuolta sitä sen kuuntelemassa, mutta hän sanoi, että se kirjoittaa 1000 sanaa päivässä, mikä on aika paljon. Mm. Kun miettii, että romaanissa on noin 90 000, eli kirjoittaa 3 kuukaudessa kirja. Niin. Mä yritän kirjoittaa mun muistaakseni, että mä laitan se 500 sivua per päivä tahdin siihen. Ja sit kun sulla on hyvä flow, niin sit sä huomaatkin, että sä aloitit aamulla, lopetit illan, sä oot kirjoittanut 3000-4000 sanaa tavallaan. Sit sinä saat sen niinku viikon tavallaan jo anteeksi, jos sä haluat niinku suivailla se loppuviikon, niin sen takia musta on tärkeää, että silloin kun luistaa, että pitää ehdottomasti paiskia töitä. Mä oon pari kertaa tehnyt sen virhe, että mä oon lopettanut niinku hyvän lennon. Joo. Joku turhan homman takia, ja sitten kun sä palaat siihen 2 tunnin päästä tai seuraavan päivän, niin se on niin poissa. Kyllä, toi on se pointti, että itse kirjoitan enemmän kuin nyt yhden kirjan vuodessa, niin se on just se, että silloin kun se menee, niin silloin kannattaa tehdä, vaikka sitten kuinka pitkiä päiviä. Jos pystyt tekemään, niin mä teen niin pitkiä päiviä kuin pystyn, koska se on tosiaan, että se on vähän niin kuin se vaikka lapset huutaisi ja koirat kakkaisi lattialle. No niin, siinähän mä huutaisin kakkaat lattialle. Se on niin kuin semmoinen juttu, mitä mun täytyy saada tehtyä. Ja se ahjo kun on kuuma, se on vähän niin kuin takomista, että jos sä pääset sen kylmeneen, niin sitten se tulee sitä lämmittää. Se on niin kuin se on siitä välttämättä koskaan niin kuin yhtä hyvä sit fiilis, mitä se oli just sillä hetkellä. Et sehän voi olla ihan maaginen joku semmoinen vaikka kuin tiistai-ilta, kun nyt se niin kuin tulee. Onko sulla semmoisia vaiheita? Olen nähnyt siitä semmoisia meemejä Facebookissa, mikä pätee tosi hyvin, että kun kirjoittaa, niin on semmoinen olo, milloin kaikki tuntuu mahdolliselta ja oma teksti tuntuu nerokkaalta. Ja sitten rupeaa vähän epäilemään, että se tuntuu täysin paskalta. Niin, ja, niin. Niin tuleeko se omaa kuin tämmöiset? Totta kai ehdottomasti. Mikä fiilis on siinä vaiheessa, kun tulee oikovedokset? Mikä, no jotenkin en tiedätkö, hyvää kamaa vai onko siinä jo kusko tosi vähissä? Se on jotenkin aika herkkää, että sanotaan, että kun lukee omaa tekstiä, vaikka kun se on kansissa ja sitten lukee, että tuli just joku hyvä arvio, niin sitten on vähän se, että fuck yeah, tämä on aika hyvää ja näin. Mutta sitten on niinkin pienestä kiinni, että joku sanoo jotain hölmöä siitä tai tulee joku muivempi arvio tai jotain. Niin sitten näkee sitä myös eri tavalla, että se on kauhean, niin kuin, se on kauhean herkkää ainakin mulla itselläni. Et mä oon tavallaan itse varma oman duunin, niin kuin oman jäljen tai siitä jäljestä, että mä en niin kuin ihan hevillä usko, että se on paskaa, jos joku sanoisi mulle. Mutta sitten jotenkin yhtäkkiä itsestä voi alkaa pitää niinku, vaikka ihan vaan huono fiilis muutenkin, vaikka niinku huono päivä. Niin sitten se voi yhtäkkiä alkaa miettiä, että onko tämä täysin hyvä. Tai silleen, että se on kauhean päiväkohtaista. Se on aika pelottavaa, että se voi se vaihtua. Ajatteleksä, että sä kirjoitat jollekin tietylle henkilölle tai tietynlaiselle ihmiselle? Mä kauhean paljon nykyään ajattelen, että kirjoitan kustannustoimittajille. Se on naurettavaa tavallaan. Aivan, aivan. Se pitää vähän paikkansa. Aivan. Minne sun pakkini on? Tilanne päällä. Mut joo, siis fakta on se, että mä oon aina miettinyt, että mä kirjoittaisin kuitenkin lukioittaisin silleen, että mä mietin, että mitä hetkestä lukee ja ketkä se on se niin kuin kohderyhmä. Ainakin ekaan mä suurin piirtein tiesin, että kirjoitan niin kuin vähän itseni kaltaisille viihteellisen niin kuin dekkarikuluttajille. Jotenkin tavallaan mä kirjoitin itselleni, mutta se ei tarkoita, että mä aina niin kuin kirjoittaisin itselleni. Että kyllä mä musta kirjoitan lukijoille ja jos musta tuntuu, että lukijat haluaa nähdä avaruusseikkailua, niin voi olla, mä teen avaruusseikkailua, vaikka mä itteni kiinnostaisi avaruusseikkailua. Hei, meidän aika loppuu, että meillä oli tässä pieni väliohjelmaakin, mutta ei haittaa. No niin, kiitos teille. Kiitos.